yleisesti puhutaan Jumalasta, joka on rakkaus. Ja paras on tämä pyhän Paavalin hymni rakkaudesta ensimmäisessä kirjassa korintalaisille, 13. luku. Rakkaus ei ikuisesti, koska Jumala on ikuinen. Niin helposti. Se on ainoa sakramentti, joka ne, jotka menevät naimisiin, antavat toinen toisille. Ei kirkko, ei pappi, ei anoppi, ei naapurit, vaan ne, jotka menevät naimisiin, antavat toinen toisille tämä sakramentti. Ja kirkko tai pappi on vain niin sanottu todistaja siihen. Eli tämä lupaus toinen toisille, tahdon ele sun kansasi ikuisesti, tahdon rakasta sinua hyvässä ja pahassa, se on tämän sakramentaalinen hetki, joka Jumalan ja seurakunnan edessä me lupaamme toinen toisille. Katolisessa kirkossa on kaksi mahdollisuutta vihittää aviopaari. Eukaristian ulkopuolella, eli silloin se on vain tämän vihkimisen kaava, tai niin sanottu tämä roomalainen tyylin, eli messun yhteydessä. Eli ensiksi on semmoinen sanan liturgia, eli puhutaan siellä myöskin Jumalan, tai luetaan Jumalan sana, ja on saarna, joka selitee tämä, miten nyt pian tulee olemaan, eli tämä lupaukset toinen toisille antaminen. Ja sitten on tämä vihkimiskaava. Keskeinen osa on, ovatko he vapaita mennä naimisiin meidän käsityksemme mukaan. Eli pitäisi olla vapaa tahto mennä naimisiin, ei kukaan pakotta. Ja että he tietävät, millaisia seurauksia tästä on. Eli että voi myöskin ottaa vastaan lapsia, jos Jumala antaa heille. Ja että he ovat uskollisia toinen toisille loppun elämän asti, niin kauan kuin molemmat elävät. Ja sitten sen jälkeen on, sanoisimme, tämä kaunis symboli, kun solmitan heidän oikeat kädet stolalla, eli tämän aikana, kun he sanovat toinen toisille tahdon, kirkko vahvistaa omalla siunauksella ja rukoilee heidän puolesta, että kun he ne tällä hetkellä lupaavat toinen toisia, että tämä kestää. Sormuksen vihkiminen. Ensiksi pappi tietysti siunaa niitä sormukset ja antaa, että he voi antaa toinen toisille sormukset. Ja sen jälkeen on niitä vielä virallisia, sydämestä tietysti tehty, mutta virallisia rukouksia, siunausrukouksia. Miksi se on sakramentti tai mitä se tarkoittaa sakramentti? Se on nimenomaan, kun puhumme sakramenteista, se on Kristuksen konkreettinen läsnäolo meidän keskuudessamme. Avioliitossa tämän konkreettinen oleminen, se on nimenomaan, että sen hetken, kun he lupaavat toinen toisille tahdon, he myöskin kutsuvat samana hetkenä Jeesuksen sen liiton. Eli tämän sakramentaalinen vaikutus on oikeastaan jatkuva muisto, että kuka on meidän kansamme. Kristus itse, hän, joka, mistä me aloitamme, että miten on rakkaus. Eli hän on itse rakkaus. Ja rakkaus myöskin tarvitsee jatkuvasta kehitystä. Eli se ei ole vain kerran annettu joku lahjapaketti ja nyt katsomme kaikki yhdessä tämän paketti, vain nimenomaan tämän paketin. Eli katsomme, mitä siellä sisällä on, millaisia lainausmerkissä niitä
tehtäviä sen kanssa on. Kunnioitus, palveleminen ja niin edelleen. Eli tässä se on tämän sakramentaalinen vaikutus koko meidän liitolle. Amen. Uskon, että Jeesus on Jumalan poika, joka sanoi meille suoraan, että miten Jumala on yhdistänyt, älkää ihminen erottako. Eli tämä se tarkoittaa nimenomaan, että kaikki mitä kuuluu avioliiton, se on pyhä, koska Jumala on luonut tämä. Tämä on tietysti nimenomaan raamatullinen käsitys, miten sakramentti on ja miten avioliittosakramentti on. Kaikki tämä, mitä on raamatussa, on tietysti uskomme Jumalan sana meille ja selitys, millä tavalla tämä kaikki pitäisi toimia. Ja raamatussa aivan alusta lehtien, mitä se on oikeastaan mielenkiintoista huomata, että te ei ole hyvä ihmisille olla yksin. Ihminen on nimenomaan mies ja nainen. Siksi myöskin siihen kuuluu tämän avioliiton ymmärrys, että mies ja nainen jättävät omat perheet, mistä he tulevat ja yhdistävät yhteen ja täytävät toinen toisiaan. Sanoisin me kaikki, mitä nykyaikana voimme ajatella tai miettiä tästä, millä tavalla katsotaan perhettä ja avioliittoa. Se on suoraan sanottu Jumalan vastaan. Eli kun tässä puhumme kuitenkin koko aika sakramentista, eli avioliiton sakramentti, eli Kristuksen konkreettinen läsnäolo tämä ihmiskunnassa ja ihmisissä, joka muodostavat tämän perhe ja liito. Eli tässä on myöskin hyvin, sanoisin, mielenkiintoinen ja tärkeä seikka. Kun puhutaan avioliitosta, puhutaan vain jonkinlaisesta sopimuksesta tai liitosta miesten ja naisten välillä. Mutta tässä on paljon enemmän. Me olemme luvanneet silloin olla uskollisia toinen toisille, mutta myöskin Jumalalle. Eli tässä on just nimenomaan tämä uskon vakaumus, tämä uskollisuus siihen, miten me lupaamme Jumalalle. Ja myöskin miten Jumala meille lupaa. Eli jos kaikki tämä toimii, sitten hän on siunauksella meidän kanssamme aina sen liitossa.